Jos uusi viikko ja uudet kujet. Lopeta. Eikö se ole? Jos sun keksii joku muu. Niin, mä oon ihan samaa mieltä. Ei, se on tosi raskasta. Tää on todella raskasta. Aika moni kuuntelija lopettaa tämän kästin kuuntelemisessa tähän. Mutta mieti kolme vuotta uusi viikko ja uudet kujet. Niin. Näin se menee. Miettikää, jos sanot sä aina aamulla, maanantai aamulla, kun sä heräät himassa, niin perhe, uusi viikko ja uudet kujet. ne on niillä sama juttu, että ei saatana. Hei, tällä viikolla taas vieras. Vieras, huikea vieras. Mennäänkö ottaa suoraan vieraaseen? Mennään vieraaseen, mä esittelen. Meillä on tällä viikolla vieraana FC Gilla-joukkueen kapteeni Tuomas Mönkkönen. Tervetuloa. Kiitos, että pääsin tulemaan. Niin. Tervetuloa, joo. Respect. Ja kiitos äijälle, että tulit. No, olkaa hyvä. Teillä on ollut aika huikea syksy tässä Gillalla ja on ollut nousua vitoseen ja saunailtaan. Äijä kerkesi tänne, niin kiitos sulle. Ei mitään, tuossa oli aika pitkä yö, että kattelin tuossa viimeisen kerran kahden aikaan kelloa viimeinen, että sain kyllä laskeudun siitä ja 7:00 herätys kävin painaa tuossa pikku aamujäät ja nyt sitten äijien kanssa jauhaa tähän läpättämään, niin mikä sen parempaa? Mestaruussormus kädessä ja ai, on nätti. Onko se mestaruussormus? Näytäis mä katsotaan. Kova. Okei. Tämmönen tehtiin kuin joukkue, niin meilläkin jengi viihtyy. Kova. No sit kun sormet täynnä noita, niin te ootte Veikkausliigassa. No mä meinasin, niin kuin, että sit kun mä oon niin kuin tiki, että mä voin olla tälleen, niin sit me ollaan Veikkausliigassa. Kyllä. Niin totta. Niin, joo. Niin, et sit kun mä menen tälleen tikkasen kanssa, tota IFK-aiti on siinä tiki. I'm the man. Hei, ihan alkuun, mistä FC Gilla on lähtenyt? Gilla FC itse asiassa. Tätä FC, niin, joo. Mä heti korjaan sen verran, mua muuten ahistaa, tämä tunti. Niin tota, siis se lähti siitä, mä muutin Litmasen Ollinkaan Helsinkiin 3 vuotta sitten. Joo. Meidän hyvät ystävät Joona Puhakka ja Roope Rannista asui jo Helsingissä. Me muuttiin itse samaan kerrostaloon niiden jätkin kanssa. Mä asuttiin semmoisessa kivassa niin kuin kommunissa. Joo. Dominoitiin Välimeren katuun Jätkäsaaressa. Niin kaikki Jätkäsaarasta kyllä tietää meidät. Alepasta etenkin. Niin tota, sitten mä menin tällaisena sporttimiehenä, niin mä menin, meillä on siinä vieressä tuo Jätkäsaaren fudiskenttä, niin mä menin sinne potkia pomputtelemaan yksin. Silleen, että mulla on tylsää himasta, daamikin on jossain. Ja kävin pomputtelemaan siinä. Sitten siinä tuli yksi semmoinen herrasmies, nimeltä Jussi tuli kysyä, että haluatko tulla pelaamaan, että meillä on pikkupelit tässä kohta. No mä olin sille, että totta kai mä tuun pelaamaan, mutta jos joku tulee pyytämään, niin sitten mä menin sinne pelaalle niiden kanssa ja mä pyysin sitten Joonaa, Roopea, Ollia, Messiin siihen pelailemaan. Ja me pelattiin niiden kundien kanssa joku vuosi about siinä, että me oltiin sille, että tiedätkö, kun rupeaa vähän kyllästä painaa tämä 12 maalia tähän iltaan, niin kuin näitä klappeja vastaan, että vanhoja pappoja. Ei ihan teitä, jopa vähän teitä vanhempia kundeja vastaan, niin tota. No tosi vanhoja. Eikö tämä ole joku 50? Hei. Tarkkuutta, se on syntynyt 50. Miten tämä kääntyy tähän? Mä voin tulla, mä oon valmis, mulla on syntit jalas nytkin ja mä oon valmis tulla. Kopat jalas. Joo. Mut joo, siis sit me oltiin, että ei jaksa niinku pelaa näiden niinku näitä äijien kanssa ja et perustaa oma jengi. Et lähdetään niinku pelaa jotain semmoista kilpailullisempaa ja et saadaan niinku se polte vähän niinku takas siihen ja sitten me mietittiin, että lyödään niinku harrasten vitosjengi pystyy. Että niinku alin pohja, mutta mitä niinku merestä löytyy. Niin mennään sinne eka. Sieltä pitää aloittaa. Nimenomaan. Nöyrästi lähdetään tekemään sieltä duunia. Niin sitten me mietittiin, että mikä voisi olla jengin nimi. Eka meidän joukkueen nimi piti olla. Mä en tiedä, miten moni tämän tietää. Piti olla Karin Bensa-asema. Niinku sen niminen jengi. Mutta onneksi ei tullut Karin bensa-asemaa. Siis miksi? Miksi ei tullut? Tai miksi piti olla Karin bensa-asema? Litmanen keksi. Manageri määrää. Eikö tässä ole mitään tarinaa taustaa? No siis Litmanen on Oulusta kotosi ja heillä oli siellä myös samanniminen jengi. Tai itse asiassa meidän piti olla 2.0, Karin bensa-asema 2.0. Mutta sitten me oltiin, että Paloliitto ei antanut.
Niin se meni. Aika jännä. ei hyväksynyt, että tota, ei tällaista nimeä. Ja sitten me oltiin, että no Aston Villa. Että tämähän on ihan leijanimi. Että toi Aston Villa, Aston Villa, niin että tämähän niin kuin nimenäkin on leija. Sitten me lyötiin poinka tota, tiedot Palloliitolle ja perusti jengi. Ja sitten siihen rupesi tulee kundeja. Tässä mennään. Tässä ollaan. mikä on sun ja Ollin fudistausta muuten? Mun mielestä Litmanen on pelannut joskus niin kuin nuorempana paljonkin. Ihan vaan pelkästään niin kuin nimen takia. Että jos sä oot Litmanen, niin sun on pakko pelata fudista. Kyllä, se velvoittaa. Se on totta. Niin se velvoittaa. Mä ymmärrän, että hänen faija ei ikinä antanut mitään, niin kuin äsken puhuitte Petterin kanssa. Että tota, ei golfmailoja, ei lätkämailoja. Että pelkästään jalkapallo. Sä oot Litmanen, sä pelaat jalkapalloa. Joo. Ja mun tausta sitten, mä oon itse asiassa pelannut kolme peliä jalkapalloa ennen Aston Villaa, niin tota, siitä se, mä olin Sorsakosken urheilijassa. Back in the days. Sorsakosken urheilijat, aina joo. Kova, aina kova. Mä pääsen nyt yli tosta Kari Bensaasta. Mä ajattelin, että nyt kun puhuttiin äsken, että nousi sitten Veikkausliigaa, niin miettikö, kun siellä olisi matsi HJK vastaan Kari Bensaasta. Kärkikamppailu. Tosi kova. Oi, se tavallaan kova joo. Sitten meni seurokentille, siellä olisi tota oikea Aston Villa vastaan Kari Bensaasema. Olisi miettinyt siellä kopis, että ihan oikeasti, mikä tää on niinku. Sitten kääntää sen vielä englannin Gary's Gas Station. Joo. No ei, muuta lähdetään kentälle. Sitten meidän logonhan piti, jos se olisi tullut se bensa-asema, niin olisi ollut niinku Karin Bensaaman naama. Joo. Et ei siinä niinku ihan hirveästi mietitty alkuun. Et kunhan joku vaan ja lähdetään pelaamaan. No, teillä on joukkueessa paljon tuota julkisuudessa tuttuja henkilöitä. Onko se tuota tietoisesti otettu niitä äijiä sinne vai onko ne oikeasti futareita ne kaverit siellä? Fudistausta siellä. Niin. No siis onhan siellä muutamia, niin kuin varmaan hyvin tiedätte näitä niin kuin entisiä Veikkausliiga-pelaajia. Nostele nimi kuuntelijat, eikä tuon varmaan tiedä meidän kuuntelijat. Ne ryyppää ja rällää tuonne. Ai no sellaisia. osa on. No siis meillä on esimerkiksi viime kauden Hongan kapteeni Duarte Tammilehto. Voittanut 2 kertaa Suomen kapi. Aina kova. Vähän Portugalin vertaisin mies, niin on semmoinen pieni rähisiä siellä. Gillan Gattuso. Okay. Sitten meillä on TPS:n Veikkausliigan aikoinaan nostanut Ilari Mettälä, joka joutuu valitettavan jalkatapaturman takia lopettamaan. Te olette varmaan nähnyt sen. Joo, ja nykyään tubettaakin. Nykyään tubettaa ja tiktokkaa ja heittelee frisbeegolfia, lyö golfia ja monitoimimies, upea jätkä. Ja sitten meillä on tota Markkulan Niko, niin se on pelannut Suomessa ja Ruotsissa 13 vuotta muistaakseni. Niin. Sanoiko Leftikselle mitään? Niko Markkula. Kyllä. Vakuuttava vastaus. Kyllä, mä kuuntelin näitä nimiä ylipäätänsä. Siis aika kovi nimi kutoseen. Niin. On, mutta tämä jatkuu vielä tämä lista. Niin. Liian kovi. Itse lista ei jatku enää liigapelaajista. Ei, mutta sitten et kaikki muut siellä tubettajat ja artistit. Ja. No, just, että meillä on niinku, just niinku meidän oma 4 henkeä, meikäläinen, Rannisto, Litmanen, Puhakka. Sitten meiltä löytyy Blomfelttia, Sundbergia, Päkkiä. Sitten mennään artistipuolelle, löytyy Zulua, Gallea, Turistia, you name it. Mulla suu kuivaa. Mutta aika siis kova. Mieti, että pelataan, siis tää on niinku hauskaa kuuntelijoillekin, että jätkät hakkaa kutosta, nyt noussut vitoseen, ja siellä on JVG-äijät, Sulua, kaikki Suomen YouTube-skeinen top-äijät, niin, ja sitten on vielä vanhat liigajyrät siellä. Niin kyllä. Teillä on niinku, sanotaan nyt, että rupeaa olemaan niinku pinkka kunnossa. No joo. Sitten ettei unohda ihan pelkästään, niinku, tai keskitytä pelkästään näihin niinku nimimiehiin. Niin on meillä siis ihan meidän frendejäkin, joilla on joku, mun mielestä Nikke Mikkosella joku 106 seuraajaa Instagramissa. Ja ei mitään muuta somea. Et sillä on meillä tommosikin äijiä siellä. Pelimiehi, ennen kaikkea. Mutta nämä on ne saunailla, sun nousee niinku pukille nää äijät. Oistapa nähnyt eilen, jumala. Nämä voi vetää sille old school tyyliin saunaillassa, koska niille ei ole mitään väliä. Sitä just. Mutta tota, äijä ja kumppanit, JVG-äijistä puhumattakaan, niin ei voi vetää ihan samalla tyyliin saunailtaan. Joo, ei me sieltä, niinku, jos miettii saunan jälkeen, niin ei, kyllä me heittää niinku pyyhän lantiolle. Et siellä voi joku olla räpsi kuvia, niin nämä kaverit, Ne tulee ihan niinku kelteen sillä. Ne painaa helikopterin pöydä. Se on jonkun tehtävä sekin. Ja ne dominoi sitä lanttiaa sillä. Kyllä. Ne dominoi sitä terassia. Me ollaan ihan poikia silloin. Mutta ennen kaikkea, mitä sä luettelit, tuohon kuulostaa erittäin vahvalta saunailta ryhmältä.
sairas. Niin, siis bileet, se on kaikista tärkeintä. Se on kaikista tärkeintä. Kyllä. Mut kysymys kuuluu, että kun te olette siellä kopissa, niin kaikki on sitten, onko tasa-arvoisia vai onko siellä Ville Galleja, että hei jätkä? Ei. Et just eilen soiteltiin Villen kanssa, niin Ville oli, sanoisin kivasti, että hän on niin, niin onnellinen, että hän ei tarvitse esittää mitään. Kukaan ei oleta hänestä mitään. Kukaan ei pidä häntä niin kuin ns. Niin kuin parempana kuin muut. Et kun sinne tullaan sinne koppiin, niin se on niin kuin ihan sama mikä muukille fudiskoppi, lätkäkoppi sun muu. Et äijät morotetaan siinä, käydään läpi mitä kuuluu. Ei mitään sille, että moi. Et jumalauta, äijä on tää äijä. Me ollaan kaikki samoja äijä. Niin mä voisin jotenkin kuvitella sillä, että on kumminkin urheiluhan toimii hyvänä semmoisena, että saat mieleen ja asiat pois sieltä normielämästä. Niin jos se jatkuisi vielä siellä pukkarissa tai kentällä, se tiedät, että tuossa on Ville Galle tai tuossa on joku muu, niin eihän se, sit se vie pohja vähän tuolta jutulta. Mutta toi on varmaan ideakin, että äijät pääsee tekemään just sitä, niin kuin normi-ihmiset tekee, pelaa fudista ja se on siinä niin, ja sitten tehdään jotain muuta joskus toisten, niin voi kuvitella, että noin. Niin, märkä Simo me odottiin, liivikki. Simi odottiin mainita. Liivikki oli eilen leija siellä saunailassa. Mä katsoin, se oli somessa, heltteli sormi. Joo, se tuli sen saunailtaan ton IFK 2011 mestaruussormuksen kanssa silleen. Se oli Mönkkönen, että veli, tiedätkö, mä otin sua varten, että mä haluan näyttää sulle, että tää on niin, niin leija. Mä tiesin, että me ollaan tehty nämä sormukset joka äijällä. Sitten mä olin silleen, ui vitsi, sulla on hieno sormus, näytä sitä. Ja mä kattelin sitä siinä, että ai vitsi, kun voitais tehdä killalla joskus tällainen. Ja sitten mä jaettiin nämä palkinnot, niin märkä. Siis se 2 tuntia kuvasi niitä sormuksia, vaan jätkät vittu, mulla on kaksi. Double champion house. Mutta eikö tossa kuitenkin 6-5 nouseminen futiksessa, niin eikö se kuitenkin rankata vähän korkeammalle kuin jääkiekko Suomen mestaruus? No kyllähän se ränkätään. Niin, en tiedä, saako lätkän Suomen mestarit sormuksia? Mä en tiedä. Kukaan ei ole voittanut. Ei ole voittanut. Kato, tässä ei paljon ole Mökkönen. Sori vaan. Niin, saattaa nyt olla mestaruussormuksia. Joo. Sen verran, tosta, että kun teillä on nimimiehiä tuolla, jos joku haluaisi oikeasti kova futari tulla Gillaa pelaa, onko mitään toivoa? Onko teillä joku pelaajapolku, mitä kautta pitää sitä hakea tuonne joukkueeseen? Tai onko rosteri täynnä? Niin. No sanotaan sille, että lähdetään tuossa pelaajapolusta, että ihan niin kuin nöyryyden kautta tryoutille. Et sinne on tullut siis Tammilehdot ja Markkulat ja nytkin on, en voi paljastaa, mutta on myös muutama entinen, ehkä Veikkausliigakapteeni tuolla ollut treeneissä. Ai kova. Pitää vähän tuo europeliin varten. Tiedätkö, europelit alkaa kohta. Niin mitkä europelit teillä alkaa? Me saatiin siis kutsu semmoiseen Phoenix Trophyyn. Se on UEFan alainen, just tämmöinen niin kuin divisioonajoukkueiden europelit. Että toi on niinku, toi voi kuulostaa väärälle, kun mä tuun sille, että mä lähden europeleihin. Niin. Että silleen, wow, mitä, tšämppäriä. Mut se on niinku taas silleen niinku pohjamuta. No. Tämmönen, mä en tiedä, mitä se tulee olemaan. Mut siellä on niinku esimerkiksi Manchester Unitedin tämmönen divarijengi. Mä en muista, mikä se on nimeltään. Mut kaikki tällaisia finaali pelataan San Sirolla Italiassa. Että se on niinku mielenkiintoinen. Et ihan mielenkiinnolla lähdetään sinne katsomaan, että mikä meininki. Onhan toi kova Jätkäsaaresta suoraan San Siirolle pelaa. Pikkusteppi. Niin, tai jos miettii henkilökohtaisesti, niin Sorsakoskelta San Siirolle. Sorsakoskelta. Siellä on siis fudiskenttä, siellä on hiekkakenttä. Että sieltä niinku, että kyllä tässä on niinku matkan varrella sattunut kaiken näköistä. Mut nyt on ensi vuonna europelejä ja muuta, niin mikä meillä on tavoitteena killalle? Että onko se Veikkausliigajoukkue jossain kohtaa vai miten toi on? No siis... Toi hyvä, vetää hihat suoraksi ja anna mä nyt kerron. Joo, anna mä kerron. Istu vaan alas, mä kerron. Siis kyllähän, mun mielestä mä muistan, kuka siitä, olisi joku meidän jengilänne vai joku toimittaja oli vaan sitten niin kuin mestarin liiga. Olisi se hienoa nähdä killa mestarin liigas, mutta kun me ei olla nähty vielä niin kuin, ollaanko me nähty, onko HJK ollut mestari? 97 vuonna oli, joo. 97. Joo, oli. Mä oon syntynyt silloin, niin mä en hirveästi muista sitä. Niin Leftis voi kertoa. Se oli pelaamassa. Se oli pelaamassa. Jumalauta. Mä edelleenkään ymmärrän, että miksi Lehtola Erkka veti yli siitä avapaikasta. siinä on fudistietämystä ja historiaa. Kiva, että sä oot samalla sohvalla kuin meikin. En mä pelannut siinä. mutta eli mestarin liiga, niin se olisi semmoinen oikein kaukainen haave. No se olisi niinku sairaan kaikista. Mutta kyllä niinku Veikkausliiga, että jos mä näen joku päivä killan logon Veikkausliigassa, niin silloin mä voin olla sille, että mama ei meinit, että on niinku ihan sairasta. Mutta kyllä mä oon niinku, sanotaan tälle, että mä oon niinku
ylpeä, että mä näen sinä verkkarit niin kuin joukkueen päällä, joo. Niin sekin riittää jo mulle. Että mama ei meidät, me pystytään jätkien kanssa mahdollistaa äijille verkkarit, peliasut, mitä kaikkea, niin kuin tämmöisiä kokemuksia ja kaikkea, niin se on jo itsessään semmoinen, että on niin kuin tosi hieno juttu. Taivas on rajana. Eihän silloin, kun sun pitää haaveilla, jotta sä voit saavuttaakin jotain, niin sehän muus makea, ja sitten kun ne rupeaa pikkuhiljaa toteutumaan sieltä, niin ehkä me nähdään Veikkausliigassa. Mä sanon, että jos Gilla on Veikkausliigassa, niin me ollaan kyllä jontukaan eturivissä katsoa peliä. Kyllä. Kyllä mä sanon, että se on kova. Pitää olla Jätkäsaaressakin. Niin. Missä teillä oli nämä europelit, missä maissa te pelaatte nyt näitä? Me pelataan, ehkä me mennään tsekkeihin ja sen jälkeen Romaniaan. Joo, Romaniassa oli missä päin? Bukarestissa. No niin, tämähän alkaa kuulostaa jo mielenkiintoiselta. Onko me reissutynkä? Niin, siis siinähän faija kerran. Muu maailman huonoilla jääkiekkojoukkue pelaa samassa kaupungissa, siihen saisi yhdistettyä ehkä pienen reissun. Milloin tämä on tämä teki Romanian reissu? Siitä ei ole vielä niin kuin täyttä varma, okay. Milloin ne on, mutta sen verran mä voin sanoa tässä vaiheessa, kun tämä tulee siihen aikaan ulos, että ensi kuun, eli onko nyt Nyt on lokakuu. Loppu joo. Ja seuraava kuu on marraskuu. Marraskuu. Kiitos. Sitten on joulukuu. Ja tammikuu. Joo. Mut niin kun marraskuun 18. päivä Bolt Arenalla me pelataan ensimmäinen euromatsi. Okei. Okay. Tervetuloa katsomaan vaan. Kova. Kiitos. Sen verran mä oon nähnyt somesta, että teillä on hyvin yleisö jo paikalla, jos mietitään kutosta pelataan. Mikä oli yleisö keskiarvo tuossa nyt tällä kaudella? Suurin piirtein. Myittekö lippuja? Niin. Ei myydä lippuja. Halutaan pitää että kaikki pääsee pienellä kynnyksellä tsiikaamaan fudista ja nauttimaan ja tapaamaan pelaajia. Ja mä veikkaisin yleensä keskiarvo ehkä joku 700 ja 900 väliin. Et me taittiin 5 kertaa rikkoa yli 1000. Esimerkiksi meillä oli tuossa Matinkylässä, meillä oli vastaajoukko oli tehnyt hienon tapahtuman siihen ympärille, niin siellä oli siis lasketusti joku 1500-1600. Niin kuin oho. Paikan päälle. Et se niin kuin yllätti ittenikin. Mut miettikää kutosta ja tuommoinen yleisömäärä. Toi on kova. Kyllä. Päästiin aikanaan kartsikarjun sataseen, niin se oli meille kova, mutta äijät paino kilon rikki, niin se on kova. Sitten mä oon kattonut somesta, Tuomas, niin teillä on ihan sikana siis faneettua kaikki. Maxi on ihan niin kuin naisten ja tyttöjen suosiksi, se saa giftbageja ja sullakin on noita helmiä ranne täynnä, niin toi on ihan huikea nähdä, minkälainen hype teillä on rakennettu tuohon Gillan ympärille. Kyllä, ja sitten aina kun mä saan tämmöisen, joku äijä saa tämmöisen, niin pitää miettiä, että joku pieni poika, pieni tyttö, pieni kuka ikinä onkaan, niin on käyttänyt sen oman ajan, omasta vapaa-ajasta siihen, että se duunaa meille näitä koruja. Niin kyllä se niinku mieltä ja sydäntä lämmittää, että joku kehtaa. Ja kyllä se pitää löytää käteen silloin toi koru. No ehdottomasti, ja sitten vielä se fiilis, jos joku, joka on tehnyt tämmöisen korun, näkee, että mä käytän tätä jossain, niin se IGDM on niinku, siellä niinku ne tulee fiilistellä, että sä käytät sitä mun korua oikeasti, että mulla tulee nyt kyynel silmään. Mä oon silleen, että se on vaan koru, että ei ole mitään hätää. Että vielä hienoja koruja nämä onkin, mä tykkään näkiliseitä. Se on hyvä, kato sitten kun menee vuosi eteenpäin, niin koru rupeaa olemaan sinulle yleensä. Käsi suoraan, ettei liikuen. Siis Max Blomfeldt kävelee näin. Silloin kädet niin täynnä, että kävelee T-asennon. Kova. Se on korustettu se mies. Teillä on pukkari kumminkin siellä jossain, niin minkälainen teillä on pukkarifiilis siellä, kun tuommoisia persoonia on, niin voisin kuvitella, että aika railakasta. Onko teillä muuten koppibiisiä, sen mä haluan muuten tietää. Kuka on DJ-kopissa? DJ-kopissa. Mä oon ottanut kopissa vähän roolia DJ-ihin. Siellä ei viitis soittanut meidän omien pelaajien musaa. Se on vähän silleen, että jos sulu tulee, siis se on valmiina futa. Se on silleen, veli, mä lähden menemään. Mutta mä oon hoitanut niinku DJ-hommaa siellä ja sitten meillä on oma DJ, DJ Player One, okay. Henri Pesonen, niin meidän kuuluttaja myös. Niin. Mutta kopissa on tasa-arvoinen ja hyvä tunnelma. Mutta ei ole mitään tiettyä koppibiisiä tullut vielä, mikä olisi sillä, että tämä on just se biisi, mikä soi aina ennen peliä. Ei ole sille, että aika sekavasti kaikkea. Ja voin sanoa, että kun sä lyöt noin 25 äijää tonne sille samaan koppiin, niin ei sitä musaa edes kuule siellä. Se on niin kovaa höpötystä. Mitä äijä, miten menee? Että mitä teit viime viikolla? Se on niin kuin, että se on itsessään jo niin kuin, se on musiikki. Onhan meillä, kato, kun artistit jauhaa, niin se kuulostaa musiikilta. Ja unohdin, siellähän on teillä live-streamit peleissä, siellä on selostaa, Rapsu selostaa. Ja kyllä. Just. Se on ihan älytöntä. Oletteko te äijät siinä? En, kaikki en ole kerkyä näkemään. Mä oon TikTokissa seurannut, kova haippi ollut. Meikä tykkää tosta noin. Kiva kuulla. Joo, mutta toi on siis,
sanotaan, että pienistä jutuista usein lähtee, voi lähteä hyvin, hyvin iso juttu, että toi on hyvä, pitäkää vaan huoli, että jatkuu hyvin. Jatkuu, että joo, tossa niin, niin se on sitten parempi nostaa heti ensi kauden vitosesta neloseen. Tästä täytyy, täytyy vetää kamat päälle ja tulla pomputtelemaan kentän laidalle. No niin, try out. Leftis try out. Try outille, joo. Me tullaan muuten tsiikahtaa siis. Kyllä. Tekee juttu. Tulkaa sinne tekee podi. Tullaan. Se on kova. Tullaan. Ehkä kaikista kovin juttu, niin kuin meikälle. Tässä on seurannut tosiaan teidän alusta tähän asti teidän meininkejä ja tykännyt ja syttynyt ihan sikana. Mutta tämä, että teillä on Gilla FC FIFA-pelissä, niin mitä, piiputaan tämä, miten on mahdollista? Mun on pakko sanoa, että mäkään en oikeasti niinku tiedä. Se on niinku niin sairas juttu, koska mä oon pelannut ihan pikkupojasta asti FIFOja, nyt se muuttuu EA FC:ksi, niin silleen, että kun sä näet, että sun omaan joukkueen paita on siellä, ja sä voit duunaa sen SPC:n ja pelata, siis mulla on Haalandin ja Messi mun joukkueessa, niillä on siis Killan paita päällä. Mä oon silleen, että mitä vittua tää on niinku tapahtuu. Siis mä olin kanssa, että eihän tää nyt, äijällä nyt on lähtenyt muutenkin liitoon tuohon, nyt niillä on joukkue tuo pelissä. Joo, joukkuetta ei oo, mutta paidat löytyy, niitä Stadium Tifoja sun muita vastaavia, niin pakko sanoa Roope Rannisto ja Olli Litman, että hyvä duuni ja hyvä diili EA Sportsinkaan, niin se kuuluu näköjään osa diiliä. Niin on toi on hyvä, kova. Hieronnut hyvän diilin siihen. Niin. On se kyllä. Se on leija. On toi leija, kun päästä pelaamaan oma joukkueen paidalla. Niin on. Aika ja siisti. Itse asiassa paidasta puheen ollen, niin mä toin teille tämmöisen eksklusiivisen. Näitä ei ole vielä kellään, koska kova. Me ei saatu vielä käyttää tätä EA FC-logoa. Niin me ei tällä kaudella käytetty muuta kuin sitä normi, missä lukee eSportsille vaakatasossa. Niin mä toin teille tämmösen, mikä on siinä pelissäkin, tämmösen paidan. Kova. Niin saatte laittaa tämän jonnekin. Laitetaan tuohon. Tuo on jännäköinen. Toi on makea. Olkaa kiitos. Hyvä. Olkaa hyvä. Kiitos. Mä vedän tuon päälle tuossa sitten, milloin teillä on eka treenit. Niin. Tulet olla valmiilla paidalla. Tulet olla valmiilla paidalla, ei tarvi enää mitään. Kiitos äijälle. Ei mitään, kaikki hyvin. Saatiin muisto seinälle. Mitäs muuten nyt te vähän muistipätkiä noiden alasarjojen kaupan. Onko peliaika 2x30? 2x35. 35. Joo. Ja edestakaista vaihdot. Joo. Saa vaihtaa niin paljon kuin haluaa. Joo. Et vitosesta tulee sitten, ne on 90 minuuttisia ja... Niin, että se tulee just vitosessa se raja. Kutosen ja vitosen välissä muuttuu se. Joo. Että niin sitten on täysin... Mut vaihdot on varmaan edelleen. Vaihdot saa. Joo. Ja sitten siihen tulee linjatuomarit. Että kutosessa ei ole linjatuomareita. Että se meni välillä kyllä huuruun. Siellä on 900-1000 linjatuomaria, kun ne huutaa joka kerta siitä. Että siinä meni kyllä välillä huuruun, kun joku on silleen, sä näet, sanotaan meidän laitahyökkä Emil Kiiskinen, maailman nopea äijä. Se voi olla 2-3 metriä taempana kuin pakki, mutta sitten kun se syöttö lähtee ja se kaveri sprinttaa niin nopea, ja dumari kääntää pään näin, niin se on siinä vaiheessa paitsiossa. Sitten se viheltää sen paitsiossa. Ei, mutta nämä inhimillisiä legendaarisia, kun jos se niitä inne... avustavi jos siellä laidalla, niin sit se menee yleensä näin. Niin ja sä et saa olla liian nopea alasarissa. No ei näköjään, jarruu vaan. Tuossa tulee tuo peliaika muuttuu 10 minuuttia tavallaan lisää tulee per puoliaika. Niin mitä veikkaat, miten se vaikuttaa teidän tekemiseen? Joutuuko jotain taktiikkaa vaihtaa vai pysyykö tempo samana? On se peliaika mikä tahansa? Kyllä mä uskon, että tempo pysyy samana. Me ruvettiin niin kuin nyt viimeisimmissä peleissä löytämään sitä oikeasti, miten Gilla pelaa. Et alkuun se oli semmoista vähän niin kuin hätiköityä. Että jätkät ei tuntunut vielä niin hyvin toisiaan, että mihin kukin kykenee, niin nyt on ruvennut löytymään se. Ja kyllä me ollaan niin kuin pallonhallinnan kautta dominoidaan sitä peliä, että tuokaa 20 minuuttia, tuokaa 30 minuuttia lisää, niin kyllä me hoidetaan. Oot sä coachi teillä, Mönkkönen, että sä sanoit, että hei, vaikka että Jake Lahest, sä oot pakki tänään, vai kuka, vai onko sä äijät jokainen huutaa oma pelipaikkansa, vai kuka siellä päättää sitten teillä niin pelipaikat? No meillä on WhatsApp-porukka, missä ollaan niinku meikäläinen kapteenina ja sitten Litmanen managerina ja sitten Joona Roopihin ohella kanssa vähän päättämässä siinä messissä. Sitten meillä on tämmöinen, kun Johannes Väisänen, Joma, meidän ihan ykköscoachi, niin hän valmentaa VJS jotain nuorempaa seuraa, niin se on siinä messissä päättää ja siellä on öökäisellä miehellä, niinku, että ketä kannattaa peluttaa, missä kannattaa peluttaa, milloin vaihtaa ja ihan superhuikea äijä, että Jomalle terkkuu, jos katsot ja kuuntelet, niin on ollut siis tukipilarikin silleen, kun mä en oikeasti niin kuin
mikä jalkapalloilija on. Mä oon pelannut lätkää enemmän. Ja sä kerroit just taustasta, niin ei se vielä voi meritoida itse. Mutta kai sä muistat aina, jos otetaan vaihtoa, niin ensimmäinen pitää olla, että mitä? Minä? Kentä paras pelaaja? Mitä helvettiä sä teet? Miksi niin. Mikä ja käsien levittely, ja sillä on 5 minuuttia, että pystyy raahautumaan sinne kentällä, että en mä lähde mihinkään. Joo, mutta meillä se menee vähän silleen, että koutsi, hei, ihan sama, ota mut pois, mä menen seuraavaan, että mä heitän pyyrin siihen. Mä muistan, me pelattiin tuota kutosessa, meillä oli semmoinen FC Made, Malmin Denat. Niin tota, siellä sanottiin sillä tavalla, että hei, ääntä kohin vaihtoa, tiiätkö, kun jengi oli niin hapoilla, että sun rupeaa just tiiätkö, sumenee silmissä. Joo, että tarvii kepsiä, että löytää vaihtoa. Niin ääntä kohin vaihtoa. Niin oliko se 30 sekunnin jälkeen? No käytännössä. Joo. Meillä oli sillä aina pukkarissa, että muistakaa, se on yksi purtti. Se pitää osua kohilleen. Nyt mä veikkaan, teillä on peruskunto vähän erilainen, kun siellä on noit vanhoja liikajyriä ja äijät nuoria. Mutta. Täytyy, mutta on, sanotaan sille, että jos sattuu, esimerkiksi mäkin olin nyt 1,5 viikkoa kipeänä. Mä menin treeneihin, mä olin ihan rikki. Ja mä vedin tuolla niin kentällä ja ihan täysin. Niin. Mä kyllä ymmärrän, mitä sä tarkoitat. Siinä sumenee jossain vaiheessa. Kyllä, kyllä. Se oikeasti antaa kaikkensa. Just näin. Onko ensi kaudella tulossa jotain uutta semmoista vielä? Te tulee nyt pelipari. Niin mitä te saatte lisää vielä tuohon? Niin kuin, niin. Teillä rupeaa olemaan kutosin sinun paketti aika hyvin nipussa. Joo, no sanotaan sille, että mitä saadaan lisää, niin kyllä mä uskon, että sieltä niin kuin vahvistuksia niin kuin pelaamisen kannat tulee. Ja sitten nyt meillä on taas about 1,5 vuotta aikaa pähkälöttä seuraavaa kautta. Niin kaikki tämä, mitä ajatustyö me käytetään 1,5 vuoden aikana, niin kyllä mä voin sanoa, että kun ekan kerran viheletään Jätkäsaaresta, missä viheletäänkään eka vitosdivarimatsi käyntiin, niin kyllä siellä jotain uutta on. Niin ja mä väitän, että kun kuuntelin tuota nimilistaa, niin siellä on ainakin idearikkaat kavereita, ketä pystyy keksimään. Mutta se, mitä mä yksi haluaisin, niin aina kun käyt katsoa vaikka Veikkausliigaa, niin jokaisella joukkueella on vähän jotain maalilauluja tai muuta, niin teidän pitää vakiinnuttaa joku maalilaulu ja joku pitää tulla DJ:nä sinne, tiedät, soittaa kaiuttimista omista. Eikö se olisi makea? Atte, sä et ole kuullut Killan tuota omaa biisiä. En ole itse asiassa. Joo, meillä on siis, se oli pari viikkoa sitten treenit. Itse meillä oli sunnuntaina kuvaukset. Me kuvataan myös Gillan YouTubeen nyt, kun me ollaan off-season, niin me duunataan sinne kaikki haasteet sun muita. Pelaajan päivää ja... No kaikkea tällaista, mitä ikinä keksitäänkään, niin Mettälä oli mulle, että menkö ne lähdet tuonne studioille, että he käy yhden biisin äänittää. Sitten mä olin silleen, siis Mettälä menee, että sä meet äänittää biisin. joo, sit Kiiskinen lähtee, Joma lähtee ja nää Masa lähtee, että keksitään sulle joku värssi ja käyt sylkäseen. Mä olin silleen... Mä ehkä skippaan tän, että mut ehkä te. Joo. Mut tuli oikeesti hyvä biisi. Niin kun se on hyvä, oikeasti. Se on korvamaton vielä. Jep. Illan nousee femma. Hei pahoittu, mä en oo kuullut tuota. Eli toi oli mun moka. Okei. Okay. Mut tuleeks toi toimimaan sitten? Mut ei toi voi olla maalilaulu, jos nousee femmaa, niin se ei voi olla ensi kaudan. Niin, mut se on biisi on tullut. Joo, biisi on tullut ja kyllä itse asiassa Galis kyseli multa, että pitäisikö meidän tehdä joku biisi. Ja mäkin oon JVK:t kuullut pikkupojasta asti, että Ville Kallamalla sitten, että Mönkkinen tuu vetää munkaan biisiä. Tuu sylkäseen. Tuu sylkäseen. Joo, Mönkkinen, tuu sylkäseen. Kato, kyllä niin laitteilla tehdään ihmeitä. Joo, kyllä niinku, että silleen, että kaikkea tässä on niinku ja, mutta me ollaan käyty Kostin yhtä biisiä maalilauluna ja se on toiminut ihan hyvin. Mä en ole varmaan, kun Kosti vielä julkaisi sitä biisiä, niin sillä ollaan saatu myös vähän tiisattua sitten Kostin tulevaa kappaletta kanssa. Kyllä, joo. Toimii hyvin. Mites teillä lähti nyt tää rekryyminen? Te tuli eka teidän nelikko. Joo. Sitten otitteko te Maxi heti siitä, tubettajat heti messiin siitä, Jake, Roni. Miten se lähti rakentumaan tää polku? Sanotaan sille, että kun me duunattiin tää jengi, niin totta kai mehän lähdetään heti pyytää. Mehän ollaan siis kaveriporukka. Kyllä. Mut sanotaan sille, että jollekin muulle ihmiselle tämä kaveriporukka voi näyttää just tämmöiselle niin kuin julkisporukalle. Kyllä, ketä, just näin. Et se mua välillä naurattaa, kun lukee kaikki juttu, että julkisporukkas. Et voisiko tässä vaan lukea, että kaveriporukka? Kyllä. Mutta kun se näyttää ulospäin, miltä näyttää. Ja eka pelaaja, mä lähtisin väittämään, että Sundbergin Mikael oli eka okay. Että pistiin Mikulle koodi, että lähetkö messiin ja onks... Tunnitko ketään frendejä ja näin? Mutta oliko Miku loppukaudesta edes peleissä messissä? Vai sitä ei vaan näkynyt missään? Mikulla oli jotain loukkia. Joo, niin. Sillä oli jotain loukkia, niin se ei päässyt peleille. Ja... Alarajavamma. No, alarajavamma, joku ACL. Aina kova. Mutta siinä ei mietitty sillä, että Miku olisi hyvä vasenpakki, että otetaan, me tarvitaan vasenpakki. Vaan... Niin, että sä lähdet pelipaikkakohtaisesti niin, rakentamaan. Niin. ei me kyllä sille. Me oltiin vaan sille, että äijät, hei, lähettekö pelaa foodista, meillä on tämmöinen jengi. Että kiinnostaako? Sitten silleen
joo tai ei. Pari sanoi ei. Harmittaa kuulemma nykyään. Voi uskoa. Mutta jokainen löysi hyvin paikkansa, että ei tullut sillä tavalla, että hei, et mä en halua olla maalissa. Mä en halua olla maalissa, nyt pakko olla. Kyllä sinne maalivahtikin etsittiin, ihan niin kuin maalivahti meriteillä. Mutta joo, kaveriporukassa lähti ja sitten muovautui siitä pikkuhiljaa, että näki just vaikka treenin kautta, että kuka pelaa vähän hyökkäämmin, kuka puolustavammin. Ja sitten tuli erikoistilanteet ja kulmapotkut, niin piti saada pääpelaaja Kalis sinne. Kalis on herra kukkupallot, se heittelee kukkupalloa vaan boksiin. Ja... No niin, se on hyvä. Mä luulen, että Rodio enemmän, että pääpelaaja, silloin korkeutta, Hightower. Joo, no ne taitaa olla Mettälän kanssa saman pituisia, että metri 94, että ne on niinku semmosia Eiffel-torneja siellä. Ja... Okei, siinä on mittaa jo. Siinä on mittaa, kun ne pomppaa sinne 2,5 metriä, niin... Siinä kolisee, kun ne tulee alas. Ja sitten pakko sanoa myös turisti. Et mä en tiedä, tiedättekö se turistia, mutta on niinku, mä pelkään sitä äijää. Mä oon onnellinen, että se pelaa mun joukkueessa. Et silleen, millä tavalla? Mä pelkäsin sitä kentällä, treeneissä. Siis se on niin, se ei niinku, se ei kaihda ketään, se tulee ihan täysin läpi, pomppii päälle, sun muut kaikki. Että fyysinen pelote ja uskomaton jätkä, Turrekin, että on niinku niin hieno mies. Oliko saunailas ketään, ketä tarvii pelätä? Kuka oli mörkö? Saunaillassa. Oletaan, nyt unohdetaan nämä helikopteripyörit. Oliko jotain muuta? Niin vähän. Mä luulin, että sä kysyt sitä suoraan. Ei, mutta jokainen tietää, kun se tulee sinne saunaan, avaa sen saunan ove, ja jää vähäksi aikaa seisoo siihen ovi aukolle, että se valo tulee sieltä kylppäriin. Meillä on yksi sellainen kaveri aina, niin sen pitää vaan seistä siitä. Se ja tietää paikkansa niin sanotusti. Sanotaan näin, että mäkin seisoisin sille vehkillä siinä ovi aukolle vähän aikaa. Et sä tiedä, mitä tarkoittaa. Kuuluuko sieltä sitten lauteet kuuluu? Tiedätkö, kun se kylppäristä tulee se valo, se tulee jalkojen välistä, se piirtää sen varjon, tiedätkö, siihen saunan seinään. Joo. Kaveri seisoo sen minuutin siinä ovi aukolle. Ota myönkö ne krediitit tästä, sä oot kapitaano. Eikö siis, mähän juoksen sinne perinpäin. Niin monta kertaa meet siihen ovi aukolle, että sieltä kuuluu se. Jos on hiljasta, niin uudestaan pieni suihku, lämmin suihku. Lämmin. Toi on hauska, tommosia on aina tehty. Mites Mönkkönen, Killa nyt, niin mitkä, teillä on varmasti nyt perustajajäsenellä ja kapteenilla varsinkin, niin teillä on toiminta nyt suunnitelma. Mitkä on tavoitteet ja mitä lähdetään hakemaan? Valioliiga? Ei Valioliiga, kun toi Mestareiden liiga. No sanotaan sille, että jos voitaan nyt toi vitosdivari vaikka. Niin, onko te tavoitteena nyt ensi vuonna vitonen, sitten nelonen, joka vuosi? Kolmonen. Te ette halua jurnuttaa 2 vuotta kautta missään? Ei, kyllä sanotaan, että mitä nopeammin, sitä nopeammin. Ja olisi se niinku, mut sanotaan, että nöyrästi vain duunia ja mulki on päivätyö, siitä ei tarvitse puhua, mutta sille mäkin menen päivän duunin jälkeen sit toimistolle duunan killahommia ja siellä pähkäillään. Sarja nousut, nehän on niinku, että niitä haetaan. Ja se on varmaan niin kuin ainakin mitä oma muistot ja kokemukset, niin se on aika hyvin kolmoseen asti, jos on yhtään niin kuin urheilullinen jengi ja semmoinen, että jos löytyy osaamista, niin se sanotaan, että kolmosessa rupeaa olemaan sitten, kolmosessakin on isot tasoerot, mutta siellä ne, jotka haluaa nousta kakkoseen, ne parhaat jengit, niin ne alkaa olla jo semmoisia ihan ok nippuja, mutta heikommat on sitten mitä on. Että sitten kakkosessa sitten on jo... Se on just ihan eri meininki. Joo. No nöyrästi vaan sitä kohti. Sitä kohti, joo. Kausi kerrallaan, eihän siinä ole niin varmaan näin, mitään. Just näin. Mutta kyllähän varmasti tuolla nipulteekin on nyt materiaalia siinä, niin ei tässä saatana, että kannattaa mennä edes kentän laidalle notkuun, kun mahtuu kakkosjengiin. Jep. Meillä on Mökkönen Rexille tullut kahvia ja tämä on semmoisella osio tulee tähän kästiin, kun tekijöille ei nysväreille. Ja Atte painaa tuosta sulle semmoisen aika... tiukan kysymyspatteristo, mikä me tullaan kysyä sitten tulevaisuudesta kaikille, niin katsotaan, oletko sä tekijä vai nysväri? Okei, eli saanko mä tuon kahvipaketin messiin? Jos sä oot tekijämies tämän raadin mukaan, niin sä saat kahvipaketin messiin. Ai vitsi. Suomen luotettavin sähkötukkukauppa, se on Rexel, sen kaikki tietävät. Ja Atella oli vaan väärät kyssäjät. Siinä on kahteeri. Mutta kumpi mieluummin? Eli tämä osion nimi on kumpi mieluummin? Ei ole, kun tämä on tekijöiltä, mutta ei tässä, nyt väleillä. Mutta
Ei, mutta täällä on, että näistä kahdesta kumpi mieluummin. Okei. Okay. Vääntäsit peukalon kynne irti haarukalla vai laittasit hammastiikun varpaan kynne alle ja potkasit seinää? Ensimmäinen. Ehdottomasti. Kova. Sitten hei, nuolisit kodittoman varpaita 30 sekuntia vai söisit minuutin purkkaa, jonka löysit maasta? Purkka. Hetken aikaa mietin, että se voisi tuntua sen kodittomasta ihan kivalle silleen, että joku kerrankin niinku huomioin, mutta kyllä mä sen purkautan. Okei. Sitten hei, tietäisit milloin kuolet vai miten kuolet? Kumman sä valitsit? Ai saatana. Tää on vaan. Oh, oikeasti. Ehkä milloin, niin kerkeis käydä vaikka moikkaa vanhempiin ja tälleen, että mieluummin, että milloin. Toi on hyvä vastaus. Sitten nännin kokoinen penis vai peniksen kokoiset nännit? No ei vaikuta siis millään tapaa muhun, että se on saman kokosta, niin vastaan molemmat. Okei. Sitten olisit koskematta ihmisen koko loppuelämän vai olisit käyttämättä puhelinta koko loppuelämän? Kumman valitsit? Puhelin pois. Joo. Kuolisit 12 tunnin päästä vai olisit kuolematon seuraavat 20 vuotta? Kuolematon tietenkin. Se olisi kova. Ei voisi painaa killassa vaan koko ajan. Joo. Tekijä vai nysväri? Tekijä. Ai, vielä sieltä kahvimessiin. Kiitos. Ai vitsi, Puotilan kartana. Joo. Se on hyvä kahvi. Se on laadukasta kahvia. Ja sanotaan näin, että me ei olla sitten keksitty noita kyssäreitä. Okay. Sen verran täytyy sanoa, että toi on tullut naisen keksimät noi kyssärit. Okay, et sanotaan, että mua pelottaa mennä kotiin. Taisi olla vaimaa. Joo, siellä on painettu. Hyvä, kai sä maksit liksaa sille. Sille maksaa, sieltä kuuluu tänään postilaatikosta ateaine, että tulisin tänään kotiin vai vasta maanantaina kotiin? Oletko tekijä vai nysy? Kyllä. Hei, jos meillä on Mönkkänen kuuntelijoissa joku, joka luulee, että nyt riittäisi gillaa ja haluaa tulla, niin pääsisikö pelaa tryoutteihin joku ihan vanha, todella... Ei ole lahjakas, vaan taitava jalkapalloilija. Voiko ottaa yhteyttä? Siis kaikki saa ottaa yhteyttä. Meillä on onko se vaan kaveriporukka? Siis sanotaan sille, että nyt kun miettii esimerkiksi Tammilehtoa. Mä en tuntunut Tammilehtoa. Kukaan meidän niin kuin ydinporukasta ei tuntunut Tammilehtoa alussa. Tammilehtohan on siis Villen kavereita. Ja Ville oli sille, että mulla olisi tämmöinen äijä. Tuo on mun hyvä frendi. Olisiko mahdollista, että se pääsisi tänne? Sitten mä olin silleen, no totta kai. Ja siis... Kun Dunkku ekan kerran tuli, niin mä en tiennyt, kuka se äijä on. Mutta sitten sillä oli niin hyvät näytöt siellä treeneissä, niin mä olin silleen, kuka tämä äijä oikein oli. Sitten joku oli, että tämä pelasi Veikkausliigaa viime vuonna. Otin puhelimen, Duarte Tammille, että semmoinen, wow. Tämä on mun kaveri. Tämä on mun frendi. Mutta silleen, kaikki saa laittaa viestiä ja sitten jos sieltä joku, niinku, että sanotaan ihan suoraan, että kyllä saa hyvä tuuri olla, että jos me sut sieltä valkataan. Sieltä satojen joukossa silleen, että tuu vaan. Mutta kyllä me leftis me tuodaan tryouteille. Me tehdään tästä, me otetaan Eetu kuvaamaan. Ja... Kyllä tuolla flyykelillä pääsee. Joo. Kyllä se pääsee. Mä annan vahvat näytöt. Mulla on ollut ainakin voitko vahvat näytöt. Voitko luvata, että leftis pääsee tryoutille yhteen treeneihin? Yhteen treeneihin? No kaksi treeniä sitten. Ei sä nyt peliin pääse, sä oot sen vielä vanha. Hei, tai siis... Jumalauta. Leftis, pieni semmoinen esittely, että mikä sun paikka niin, on? Kerros tässä nyt kapitaanolle. Sun vahvuudet, että miksi kannattais... Niin, miksi vasen kannattais? Jalka. Siis aamuvirppu. Niin kuin ajan edetessä vaan nopeampi ja nopeampi. Okei. Okay. Tää on haastattelu nyt. No. Mä oon pelannut keskikentän keskellä pohjalla. Se me tiedetään, että pohjalla sä oot ollut. Ihan, niin. Tärkeä. On taitoa, kovuutta ainakin ollut aina yleensä kun pelannut. Nyt en ole muutama pelannut, niin mutta hyvä tosiaan. Mutta joo, ollut pelityyli, tykännyt pelaa aika lujaa varsinkin jossain kohtaa. Aina kun alkoi nopeus vähän kärsii, niin sitten piti vähän käyttää muit keinoja. Parikymmentä vuotta sitten. Joo, pallonkaan kiva kikkailla. Itse olen pelannut ja futissa on ollut itselle henkeä elämä koko elon ajan, että tietenkin nyt tässä enää viime vuosia ei ole tullut pelattua, mutta kyllä mä oon aina valmis antaa näyttöä. Joo, antaa näyttöä. Toi closest on tätä. Ja siis ennen kaikkea sit tykkään saunailloista hyvistä tyypeistä. Että, se kaveri, ketä seisoo siinä saunaovella no, minuutin. Niin, siis sanotaan, että tai viimeistään siinä pöydällä. Niin. Joo, just näin. Joo. Joo, toi closest hyvin toi, että en ole muutaman vuoden pelannut niin. Se saa heti sillä tavalla, että toi jätkä on meidän miehi. My man. My CDM. Kuva. Joo, mutta kyllä mä oon niinku ihan siitä asti, kun oppi kävelee. Niin, no ehkä vähän sen jälkeen, mutta on ihan putissa ollut aina se juttu. Joo. No kyllä me voitaisiin sulle ehkä joku
joku pikku Jätkäsaaren ilta löytää. Niin, katsotaan mm. mitä tota, niin homma etenee. Ottakaa jonkin treeneihin. Otetaan, kun saadaan ihan hauska. Tehdään Suomen juttu vaikka sinne pienessä treeneihin. Niin. Mä otan nämä managereiksi. Tota, toi siis toi, mitä te katsotte toisiaan, niin kun mä sanoin, että et, kyllä mä ehkä juuri silleen, ei saa oikein. Ja Jonttu, sullahan on kumminkin fudistausta. Mulla on fudistausta. 89, niin kärki, jos tarvii kärkeä. Okei. Mutta sanotaan, että Jonttu on vasta siinä, kun on kolmosessa, nelosessa ruvetaan potkiin, niin sitten hän tulee messiin. Ah, okei. Okay. Just laskettiin, tuossa oli totani, jossain kohtaa Petteri Forssell vieraana, niin siinä pohdittiin. Niin vertaat sä itse siihen? En vertaa. Nyt. Mutta siis lähinnä, että kun Petteri totesi, että sanoiko se, että on kutosesta Veikkausliigaan asti kaikki tasot pelannut. Okei. Okay. Että vähintään niin kuin yksi peli. Ja mä itse alan itsekin laskea, että mulla on kutosesta ykkösdivari asti, että vähintään yksi peli. Okei. Okay. Niin kuin joka sarjatasolla on varmaan. Kova. Aikoin. Joo, kutosesta ykköseen varmaan löytyy. Sä oot mulle vähän niin kuin roolimalli. Tällä, että mä haluan niin, olla niin kuin äijä. Että niin. Jos sä oot käynyt ton polun, niin mä haluan katsoa. Kyllä, sit kun te olette ykkösestä, niin. Joudutte dumppaa mut helvettiä. Että ei riitä enää. No niin. Se ei ole statseja mihinkään. Lasketaanko se leftis, jos on vaihdossa ollut? Ootko pelannut joka? On, siis peliminuutteja. Kova. Joo. Sairas. On se. Et siinä on kato nyt, että ei se. Mut siitä on vaan aikaa, että se oli silloin sodan jälkeen heti, niin. Joo. Silloin kun oli niin. Parhaimmillaan. Toi lempinimikin siis Leftis, niin sulla on varmaan siis vasuri kunnossa. Siis mä aina vastaan, että mä oon molempijalkainen. Oh shit, wow. Sehän on vaikea vastustaa, ei tiedä ikinä, että kumman jäljellä toi potkaisee. Niin, yep. Asettaa se muuri ensin. Niin kun lähtee vetämään vasurilla vapariin, niin asettaa muuri silleen. Ja sit kun tuomari viheltää pilli, niin kääntyy vetääkin toiset puolet, vetää oikealla. Sä vaihdat siinä kohdassa. Siellä on muuri on ihan hukassa ja Veska katsoo, että ei jumala, oot mihin mä laitoin tämän muurin. Se vetääkin toiset puolet. Okei, okay. Hei Joma, jos sä katsot, niin pistä tota oppikirjan toi. Noit pitää reenaa. Koska toi on oikeesti aika fiksu. No, siis Tismo on tehnyt sillä tavalla, että se on vielä vaihtanut kenkiä. Että sillä on vasen kenkä oikeassa jalassa. Että vastustat ihan sen kanssa. Mitä? Mulla on siis kaksi vasemman jalan kenkää. Niin, tarvitteko tota... Ja väärinpäin, että se on tavallaan ne kärjet sinne. Tarvitteko te killaa henkistä coachia? Tässä on valmentaja. Pikkuhiljaa rupeaa tarvii jo. Ai vittu. Henkinen, mun mielestä Salmino on niinku sellainen stereotypia huoltaja. Sitten mun mielestä huoltaja. Onko? Oh. Mä aina täyttämään sinua puolella. Semmoinen jalkapallon taustaa, niin kuin mullakin, niin riittäisikö meille huoltajiksi? Se on lauantai ja sunnuntai aamu, niin sellainen pieni sisu, tai pieni. Hei, mä voin kertoa killaja, ettei juo juomapulloista kaljaa niin kuin äijä. Ei, mutta mä oon ajunnut ja sitten pelannut foodista aikoinaan. Kyllä no, se huomaa. Mäkin on pelannut foodista huomaa. Sanotaan näin, että hirtti noin mestaruusjuhlat kiinni vaan. Alko riittää. Mä oon vieläkin sillä tiedä, viimeisiä mestaruuksia juhlitaan. No mä oon kattonut, että mitä helvettiä sä juhlit, mutta siis sulla on joku vielä juhla. Sulla on jäänyt joku nousua vielä. No, me juhlitaan nyt 2001 vuoden semmoista nousua. vielä ollaan sillä tiellä. Ei saa, kova. Mut joo. Se on kova. Ennen kuin mennään sporttivarttiin, niin otetaan loppuun. Killan mainos, mistä pystyy katsoa matseja, missä pystyy seuraa Killa FC-meininkejä? Killa FC meininki pääosas Instagramissa @gilla.fc, YouTubesta Killa FC, sinne tulee striimit, muut vastaavat, ja nyt rupeaa tulee tosiaan niitä videoita, niin tsiikatkaa sieltä meidän meininkiin, ja sitten seuratkaa meidän äijii, kaikki meidän joukkueenlaiset, he on oman tapaisia persoonia, niin kaikki on mun mielestä ainakin mielenkiintoisia omalla tapaa, niin totta ihmeessä, ottakaa meidät haltuun niin sanotusti. Joo, mä suosittelen. Mulla on suurin osa äijistä seurannassa, niin se on makea seuraa joka kulmassa tätä kyllä. Killa-meininkejä. Kyllä. Ja Mertsi, mistä me saadaan tilaa Salmiselle ja Leftikselle? Tärkein. Killa. Mä haluun, hei, tärkein. Jontulle pitää pelipaita ensi kaudeksi hommaa. Joo, täytyy laittaa. Tiedätkö, Jontulla on ollut ongelma, että me käytiin yhdessä pelissä, me käytiin Raumalla pelaa. Palloiroja vastaan, ja siellä oli semmoinen homma vaan, että kun ne paidat oli se pieniä, joo. Se jäi tuohon navan yläpuolelle, niin Jonttu sitten huusi, että hän on pakko tulla vaihtoon, että vatsa jäätyy. Maha jäätyy. Äijät repee, kaksi joukkuja repee vaihtopenkin ihan täysin. Vittu, mä oon pelannut 20 vuotta jalkapalloa. Eka kertaa mä kuulin, että joku tulee vaihtoon, kun maha jäätyy. Et se meni niinku semmoista treeniliivistä. Se meni. Sporttiliivi. Joo, niin. Sporttiliivi. Mut joo, siis www.killafc.shop, niin sieltä saat Suomen leijonta futismertsi, että tämä verkkaus, tämä on aika kiva. Tuo on leija, tuo on hieno näkö. Mä katson, äijällä onko te sukatkin noin? Joo. Noin on kova. Joo, meillä on sukki ja aurinkolaseja, lippiksi. Siellä on jopa Ferrarikin myynnissä siellä verkkaupassa. Ai on. Ferrari. Joo. Sano nyt faja jotain.
kutosdivarijengi just noussut vitossa. Se on ollut aina Toyota miehiä. Ah, niin. Sano nyt. Mä en tiedä. Mitä tähän nyt voi sanoa? Kuulostaa hyvä. Joo, mä en siis tiedä, kenen se on se Ferrari, mutta se on siihen myynti. Leija. Te myytte vaan Ferrari. Me vaan myydään siellä. Se on jonkun. Nikkisen Jasonen sitten taas laittaa. Ai niin, Jasonen mä en ole muuten kertaakaan tästä. Nikkisen Jasonen. Laita Sveitsiin terkut. Sveitsiin terveisiä. Gillasydän pumppaa siellä. Aha, okei. Okay. Se on siis mukana kanssa siinä. Joo, joo. Loistavaa. Jason on siinä. Se tuli nyt niinku tälle kaudelle vähän niinku meidän mentoriksi. Että Jasonilla on pitkä ura tuolla omissa hommissa ja mehän ollaan ihan poikia vielä kaikki muut. Et mä oon 26, muut kundit on 20, 25. Niin se on kiva, että siellä on vähän semmoinen niinku kokenut faija-hahmo, faija-rooli. Että silleen pojat, että ei näin kannata tehdä. Tehdään näin. Joo. Koska jos joku tulee mulle tarjoamaan jotain, mä oon silleen, joo, tuu tänne näistä. Sitten Jason osaa olla silleen, että ei, yksi miksi, kaksi miksi, kolme miksi, neljä miksi, että pitää käydä läpi kaikki, että miksi, onko se fiksua ja näin, niin ei junnumasta höntyylyä niin sanotusti. Just näin, se on fiksu. Ei kentällä eikä kentän ulkopuolella. Ei todellakaan, saunailla saa höntyillä sitten. Saunailla saa helikopterista, niin. Se on eri homma. Nikkinen tulee helikopterilla. Siis. Sen mä haluan, siitä mä haluan jonkun materiaali sitten. Mäkin. Kela se haluaa. Et sä pyydä keltään saunailasta videota. Vittu mikä. Totta helvetissä. Se meni nyt se trajatti varmaan sinne. Se oli, ei. Mulla on erikseen saunailta kansio mun kännyksi. Niin. Ei. Nyt ymmärrettiin väärin, mä sanoin, että tulee helikopterilla. Niin. Tismo, hei nyt, hei, joku järki tuo. Eikä se, kun sä oot pyytänyt aina, että sä voisit istua jonkun sylissä saunassa, niin se ei toimi tuolla joukkueessa. Oletko sä ollut meidän saunailla? Ei mä ollut, eikä jos siellä on tommoinen joku sylit. No joo. Hei, kiitos äijälle. Kiitos. Ajastasi. Kiitos. Mahtavaa, kun pääsit tulemaan. Kiitos, tulee. Kyllä, ja voin sanoa, että jos mä olisin jengi, niin kyllä mä viihdyin. Kiitos. Hyvä. Tää äijillä on kyllä niin kuin leuka loksuu. Me ei Atte ikinä otettu siitä. Hei, tää pitää tähän loppuun. Missä te olette Atekaan tavannut? Joo. Atte, sä tuossa aikaisemmin sanoit, että mä pohjustan tätä juttua. Hei, tehdään sillä lailla, että mulla on se tuolla kännykän syövereissä. Joo. Sä voit kertoa sen tarinan, mutta mä julkaisen sit, kun tää jakso tulee, niin pannaan tuonne meidän Instaan. Niin me ollaan tavattu 2019. Joo, 2019 Weekend-festivaaleilla. Mä muistan ikuisesti, mä olin siellä siis meidän äijien kanssa, Joona, Roope, Olli, oltiin siellä festareilla. Ja sit Benamur Semir oli siinä silleen, että mönkkönen, että ei ole hyvää, ja mä tilaan sulle vodkapulloja. Tuli siihen, että mä rupesin kiskoa tällä, sitten mä katselin, että mikä tää oikein on. Äijä tuli sitten palu silleen, nauraskelen, mitä äijä. Samalla nyt mitä nyt, tollanen hyvä poika. Sitten mä olin, mikä äijä tää. Mä oon nähnyt tää jossain Snap-storista tai jossain, tää on se sähkömies. Silleen, ja sitten mä tulin heittää sun ketään läppä ja sitten me oltiin, nautettiin sitä vodkapulloa siinä. Kyllä, kyllä. Sitten räikkä pyöri, sen mä muistan. Joo, se oli siihen aikaan. Ei muista mitään varmaan. Muista. Siinä oli Turti ja Tuukka, ketä tulee meille vieraaksi kanssa, niin se oli siellä mukana. Muistan vaan, että äijällä oli kova energia ja räikkä pyöri. Joo, se oli räikkä pyöri, oli silloin iso juttu vielä. Niin, niin oli. Se oli silloin. Mutta silloin ollaan tavattu, eli 4 vuotta sitten. Niin, joo. Niin, näin se maailma menee. Sä oot edelleen saman näköinen. Älä sano noin. Ei, tämä on vain kuin 4 vuotta sitten. Joo. Niin. Ei ole saman näköinen. Ei ole. Silloin poski. Ei, hyvin poika. Joo. No. Uusi kello. Uusi kello, joo. Menty eteenpäin. Hei, jätkä, nyt on parempi lopettaa. Hei, kiitos, kun tulit vieraan. Kiitos, että sä oot saman näköinen kuin 4 vuotta. Nyt sä menet sinne saunaan sen helikopterin kanssa. Se oli näin lähellä, että se olisi joutu killassa. Mulla on vielä mahiksi, mä menet rajaatteen kautta. Joo. Hei, ennen kaikkea, niin loistelijas ensi kautta. Joo, tsemppi ensi kautta. Me tullaan paikan päälle katsoa. Kiitos, tulkaa katsoa, pistäkää koodia, niin Nikkisen vippiin. No niin, hyvä. Kiitos Leftis, Atte ja Lärp. Kiitos. Kiitos äijälle. Mennään sporttivartti. Kiitos paneelille ja katsojille. No niin, seuraavaksi vuorossa sporttivartti. Hei, ennen kuin mennään urheiluun ja jutellaan ihan pari sanaa sporttivartista tuosta pikkujoulusta, mutta paljon kysytty, tuottaako podcasti rahaa, niin nyt mä sain ensimmäisen korun ostettua. Yksi kysymys tullut. Niin sä kysyit, että niin. Onko rahaa jo näkynyt? Niin, missä ne on? Niin, mä vastasin sulle, että ei ole. Niin. Se on vaikea tulla sanoa tällä kaulakorulla, että ei ole saatu Timo vielä rahaa. Äijä, panaa tuolla niskatreeni joka päivä. Tää on ja vetää nöyräksi.
sillä lailla, että normaalisti mä aika selkäsuoras kävelen, mutta nyt on ollut tämän korun takia, mä oon joutunut ottaa vähän semmoista Notre Damen kellosoittaja-asentoa. Jumalauta. Tää ei ole aito, eli ei ole saatu rahaa. Hei, hyvä, että sä selvensit ton kaiken. Mistä tää voi näyttää aidolta? Enkä nuulee vielä. Se ei näytäis tähän. Telkkari näyttää. Mut hei, sä oot kova pikkujoulukävijä. Otetaan, puhutaan ihan pari sanaa. Sä haluat puhua sporttivartista. Niin se on kiva, että sä kerrot mulle. Sä muistat tämän kappaleen. Tiedät, että mä soitan sulle pätkän tästä. Tää kertoo Timon tota. Mun mielestä kaikkea pitäisi ajatella tälleen. Mulla on ollut viimeksi tylsä tammikuussa 86. Sunhan pikkujoulut alkoi vuonna 86 ja sillä tiellä ollaan. Joo, ja siitä asti ei ollut tylsää. Ei ollut tylsää. Sä on mennyt keisariin. Ei tota, hei, tää on kiva vuoden aikaa, on pikkujoulu. Joo, ja nyt kun miettii, kuka puhuu mies, joka on eilen vettänyt Rekseli pikkujoulussa tuolla noin, niin sullahan on niinku, mulla oli henkilökohtaiset pikkujoulut, oma firma, mutta sulla oli Rekseli. Mä annan sulle ajatusmaailma, 500 härkää laitetaan pieneen, tai ei pieneen, mutta hyvä, isoon tommoseen sähkötukkuun, ja tota, mitä pikkujoulusta kaivataan, yleensä vastakkaita sukupuolta. No meillä on esiintymässä Erika Wiegmanin lateksiasun kanssa, niin mä sanon, että meidän kaikki tikkaat myytiin loppuun. Jengi raapi sieltä seiniltä niitä siihen, että pääsee kuvaamaan vaan Erika Wiegmanin. 500 härkää. Tiedätkö, minkälaista mä voin kuvitella, miten Erika on esiintynyt? Siis ihan kaikki kuvas. Tiedätkö, niin vittu. Ei kukaan ei tanssi. Eihän suomalainen mies tanssi. Mun mielestä tossa olisi ollut huomattavasti parempi vaihtoehto. Esimerkiksi Tauski ja Sinä vain. Niin. Ja 500 äijää. Mä menin sinne sivuun, kato kun lava edestä ei saanut sitä sivuprofiiliä kuvattua, menin sinne sivuun. Sitten oli varmaan 10 äijää kameran kanssa kuvasi tälle suomalle. Mä ajattelin, täällähän kaikki runkkarit onkin, että pääsen teidän mukaan kuvaamaan. Mutta on pikkujoulut. Meillä oli hauskaa. Rekseli osaa järjestää hienosti tapahtumia ja juttuja, pitää asiakkaista huolta. Sitten muuta kuin ihkuu parista henkeä. Ja, sä tiedät semmoinen, sanotaan klassinen taas, toi Krista kuulutti, että hei, nyt voitaisiin lähteä bussiin kohti, että siellä venttää bussi, että päästään ihkuun, niin semmoinen 2,5 tuntia varmaan ne viimeiset raapii niitä ovia, poket repii, sillä verhot lähtee mukana, että nyt nösää. Ja tiedätkö, se on jännä, että sitä samaa juomista olisi sielläkin. Kyllä. Ei vittu, niin... Ei, mutta siinä voi aina seuraava päivä miettiä, että oliko siinä nyt niin paha tilanne, että piti jäädä vielä. Mutta siis se on... Se, kun elätään hetkessä, niin noin se menee. Se oli Roslundi oli tuonut burgereita, ja tämä teki, niin oli burgerirekka siellä. Ja sitten siellä oli, niin sit kun suomalaiset miehet syö juurissa, niin se lattiat oli täynnä kaikkia burgerikastikkeita, niin se on kiva tulla töihin maanantaina. Totta kai se siivotaan nyt, mutta jos ei siivottaa, niin sullahan jää ensimmäisen kengät siihen vittu eteeseen. Niin. Ja sit hajoo sukat ja lopuksi lähtee nahat jaloista, jos kävelet omalle työpisteelle, että täällä on pikkujoulu. Mutta mä voin kuvitella, mitä se on ollut tossa. Pistää härkää. Majoneesit alkaa pikkuhiljaa valua, sit joko suupielistä tai sit siitä annoksesta. Mä voin sanoa, että niin, että sä olisit ollut tuolla pitkällä tukalla, niin sua olisi vietty, kun sä olisit ollut oikeasti haluttu. Ei saata. Sä et olisi päässyt vessasta ikinä ulos. En mä olisi halunnut tulla vessasta ikinä ulos. Mä olisin ollut siellä. Mutta joo, mutta se on... Miten sulle merkkaa pikkujoulut tälleen sporttivartissa? Se on siis iso ja tärkeä osa elämää, koska silloin yleensä viihdyttää, ja kun viihtyy, niin elämä on yleensä kivempaa. Se on totta. Ja siis tosissaan niin kesäkaudellakin voi viettää pikkujoulua, ettei se ole niinku just siitä kiinni, että tarvitsisi olla marraskuu tai joulukuu. Sä oot näyttänyt sen hienosti tässä vuosien varrella, että pikkujoulut ei kato aikaa eikä paikkaa. Ei. Veikkaa, että ihkustakin saa pöytävara. Pikkujoulu pöytävara, onko se helpommin esimerkiksi heinäkuussa niin kuin esimerkiksi marraskuussa. Mutta kannattaa kokeilla nytkin, siellä varmaan vieläkin saattaa olla pöytiä vapaana, niin ei muuta kuin siinä ihku sivuille ja varaamaan marras-joulukuu vielä. Tässä näin, niin pikkujoulukausi parhaimmillaan siellä on mukava istuskella ja kuunnella, kun Salminen laulaa karaoke. Siinä jaellaan sellaisia peltoreita päähän, sit, jos niinku tuntuu tosi pahalta. Joo, täytyy sen verran sanoa, menkää sinne ihkun sivuille. Mullekin tuli eilen, siis 12:30 yöllä, saat sä pöydän 15 hengelle. Totta kai, en mä sano nyt tähän yöllä sulle 15 hengelle pöydän. Niin olkaa vähän ajoissa liikenteessä. Joo, me sanotaan, että tähän pikkujouluaikaan, niin jos laittaa 12:30 yöllä. 3 tuntia ennen kuin vai 4 tuntia ennen kuin paikka menee kiinni, niin sieltä ei välttämättä siihen aikaan enää irtoa pöytään. Musta oli tyhmä, että se oli sinä, ketä laittoi sen viestin mulle. Mä vähän kokeilin, että olit se niinku... miksi sä laitat mulle? Niin.
Mun pitäisi varmaan kysyä Ihku suunnalta, että saat niin, sä. Niin, mutta tosiaan laittakaa siellä niin Ihku-sivuilla, siellä on ihan missä saa tehdä pöytätilauksia ja varauksia ja muuta, me ei olla oikeat ihmiset siinä. Niin. Mutta hei, haluaisin vielä puhua tuosta pikkujoulusta? Ei, no puhutaan taas kun seuraavaksi. Niin, niin. Kun tämä jatkuu, niin puhutaan niin ensi viikon lisää. Niin. Mutta mennään itse urheiluun, niin kuin tämä nimi kertoo, sporttivartti, ei pikkujouluvartti. Mm. Niin, mitä sporttivartista tällä kertaa? No nythän niin kuin tällä viikolla niin pikkujoulut. Painetaan pikkujoulut ja sitten EM-karsintaa, mikä nyt tietenkin Suomen kohdalla tarkoittaa sitä, että ei ole niin kuin hirveästi enää jännitettävä, mutta kuitenkin matsit on siinä mielessä tärkeitä, että voi vähän tsekkailla erilaisia kokoonpanoja, ehkä vähän muutamia uusia jätkiä ja näin poispäin. Ja sit kyllä se niin kuin taas niin kuin auttaa sit jatkoa ajatellen, että siellä on Kansojen liiga kaksi tärkeät matsia tulossa keväällä, mistä vielä voidaan päästä EM-kisoihin, niin nyt on ihan hyvä hoitaa nämä kunnialla. Nyt perjantainhan Suomi pelaa Pohjois-Irlantia vastaan. Okei. Ja kotistadion edelleenkin toistan itseäni, mutta niin kuin on sanottu, monet maat sanoo ja tuolla ympäri Eurooppaa puhutaan, niin Helsingin Olympiastadion Suomessa on aika nihkeä paikka vierailla, että ei ole helppoa tulla tänne pelaaja. Kyllä tuo kotietu pitää nyt, niin kuin näkyy. Mä en usko, että on asenteesta kiinni, että kaikilla on varmasti näytettävää. Kaksi kertaa otettu nyt dunkkuu tässä. Mm. Kaksi tärkeät peliä ja se Kazakstan matsi varsinkin, niin se oli ehkä semmoinen, mitä kukaan ei halunnut nähdä se loppu. Mutta nyt tosissaan Suomi voitti Pohjois-Irlannin vierais 0-1. Se oli ihan hallittu esitys ja nyt varmasti on nälkää sekä yleisöllä että joukkueella niin hoitaa toi homma himaa. Ja Pohjois-Irlannilla ei ole panosta tässä pelissä. Voidaan aina tietenkin puhua seuraavista arvontakoreista, miten sijoitutaan lohkossa. Mm. Mutta kyllä nyt lähtökohta on se, että toi pitää niinku hoitaa. Eikä mä niinku, siis sillä tavalla kokoonpano tuo, mitä on, siellä on kiva nähdä esimerkiksi Thomas Calves uutena, en tiedä saako peliaikaa, 18-vuotias Manchester City, okay. Alle 2-1 siis pelannut alkavalkaa tai tällä kaudella, että tuleeko saamaan näytön paikan, mutta siis joka tapauksessa Suomella on hyvä nippu, se on laadukkaampi kuin Pohjois-Irlannin nippu, Pohjois-Irlannilla on omat tyylinsä pelata, toi saattaa mennä jopa vähän normaali hurlumheisemmäksi. Toi homma. Hey man. Suomi pelaa aika kurjallisesti yleensä, että mä veikkaan, että Suomi pystyy pitämään tuon homman paketin kasassa. Ja tosta niin kun en mä lähde mistään muusta kuin kotivoitosta liikkeelle. 1.92 saa Suomen voitosta kotikentällä. Yllättävän hyvä kerroin mun mielestä. Niin no mä odotan itse, että se ennen matsia laskee tosta vielä. Okei, okay, joo. Et nyt varmaan mä näen ton ihan pelattavana kertoimena. Että kyllä mä tohon isken kiinni singlenä, että toi on hyvä vaihtoehto. Että katsotaan sitten, että mitä se kentä näyttää, mutta kyllä mä veikkaan, että opittiin tuosta edellisestä matsista siinä tokan jakson hommeleista. Se eka jakso esimerkiksi Kazakstanin vasta oli ihan hallussa, sitten yhtäkkiä tapahtuu jotain. Joo. Niin, se on vähän kuin pikkujoulussa. Niin, sillä se menee. Jossain kohtaa tapahtuu jotain ja se homma ei ole enää hallussa. mutta tässä kohtaa niin mä uskon, että Suomella on homma hallussa ja sen hoitaa Pohjois-Irlannin. Ja sitten oli itse asiassa muutama muukin. Torstaista eteenpäin pelataan näitä karsintoja, niin siellä on semmoinen matsi Lohko J:ssä. Niin siellä on siis semmoinen ensinnäkin tilanne, että Portugalihan menee jo lohko J voittajana. Jatkoon ne vetää puhtaalla pelillä 24 pinnaa. Ei ole kahta sanaa, niistä ei tarvitse enää miettiä. Mutta sitten se, ja todennäköisesti Slovakia on menossa toisena EM-kisoihin. Niillä on 16 pistettä. Ja niille periaatteessa riittää, että ne hoitaa kahdesta vikasta pelistä yhden pisteen. Kiitos Salminen, sä oot aina yhtä innokas kuin tätä käydään. Mä oon ihan väsynyt pikkujoulussa. Niin, sulla on tullut pikkujoulussa. Herätäkö sä oot lopetettu? Joo. Mutta joo, Luxemburg, mä oon puhunut tästä aikaisemminkin. Luxemburg pelaa Bosniaa vastaan. Ja mä oon Luxemburgista puhunut muutaman kerran aikaisemminkin. Mä oon puhunut vuosia. Ja edelleenkin mua sytyttää tää Luxemburgin tietynlainen pelityyli, ja siitä ehkä jengi luulee edelleenkin vähän vääriä asioita, mitä se tänä päivänä on. Se on vähän muutakin. Ne pelaa Bosniaa vastaan, niin kuin tässä nyt periaatteessa ei, Luxemburgilla on teoreettiset mahikset päästä kisoihin, jos Slovakia ryssii kaksi vikaa peliä ja Luxemburg voittaa, mutta näin ei todennäköisesti tapahtumaan, mutta tämä on niin enemmänkin tämmöinen maaotteluhenkinen, että Bosnia ei mitään saumaa. Luxemburgilla on 11 pistettä, Bosnialla on 9 pistettä, eli tässä voidaan pelaa aika vapautuneesti. Että ainoa mikä tuossa on tietenkin miinusta, niin toi Luxemburgin keskikenttäjätkä, se on suht hyvä jätkä ollut niille, niin toi Borges Sanchez niin on ollut loukkaantuneena, eikä varmaan ole tässäkään matsissa kondiksesta ainakaan missä nimessä täydessä kondiksessa, mutta sitten tietenkin löytyy Saint Paulin Daniel Sinani. Daniel Sinani, se on mukana. Ja niin löytyy siis
semmosia jätkiä, jotka pystyy Bosniaan haastamaan. Luxemburghan voitti Bosnia 0-2 vierais. Se oli mun mielestä aika mielenkiintoista, että en ehkä itse olisi odottanut näin, mutta tässä molemmat lähtee varmaan haastaa aika vauhdilla ja yli 2 maalia kelpaa mulle tästä matsista. Kerro 1,56. Okay. Ja mä teen tuplan ja siihen mä otan tästä samasta lohkosta, niin kuin mä mainitsin, että Slovakialle riittää pistekin periaatteessa, että ne on kisoissa. Slovakia pelaa kotona Islantia vastaan. Ja okay. Islanti nyt on kyykännyt tässä karsinnoissa muutenkin, että niillä nyt ei ole jakoa enää juurikaan kisoihin. Niin mä lähden ihan Slovakian kotivoitosta ihan materiaaliedun takia, kotiedun takia. Slovakialla on se panos vielä, että ne hoitaa, se on omissa käsissä, nyt ne hoitaa vähintään se pisteen. Mä en usko, että ne lähtee pelaamaan mitään tasuria, vaan ne hoitaa tästä voito Islannista. Mä teen tuplan ja kerroin noin 1,78 muistaakseni oli Slovakian kotikerroin. Siitä tupla. Joo, Luxemburg, Bosnia yli 2 maali, 1,56 ja sitten tämä Slovakia 1,78, siitä tupla. Mä näen, että Slovakia voitti Islannissakin. Tietenkin niitä ei nyt pidä liikaa pyöritellä, mutta totta kai nyt kotietu painaa. Slovakiakin kotona tehnyt ihan hyvää jälkeä. Ja Islanti taas vierais ei ole hirveästi juhlinut, kun ei ole kotonakaan. Niin tällainen tupla vielä siihen sitten on Suomi-sinkun lisäksi. Ja sitten kannattaa ehkä katsoa vielä semmoista. Georgia, Skotlanti yli 2 maalia, 1,60. Ja muistakaa, tämä yli 2 maalia se tarkoittaa sitä, että tasa 2 maalilla niin mitä töytyy, ei hävitä vielä mitään. Se on eri kuin yli 2,5 maalia. Siksi toi kerron on vähän alasempi, mutta tässä Georgia Skotlanti yli 2 maalia, niin tämä on ihan hyvä 1,60 kerroin. Mutta mä palaan siihen mun Facebook-sivulle sitten vielä lähempänä viikonloppuun ja muutenkin sitten, tai lähempänä torstaita, että muutenkin sitten siellä tulee muitakin meikäläisen valintoja lisää. Mutta näillä mennään niin kuin tässä kohtaa. Noilla mennään voitolla pikkujouluihin. Pikkujouluihin, kyllä. Voitolla pikkujouluihin. Hei, kiitos Tiismo. Huikeat analyysiä taas, niin jatketaan niin, mä en tiedä, niin. Sä nukuit tuon koko ajan, että sä voit aina sanoa noin, mutta jos mä kysyisin, että mitä mä pelaan, niin... Susta tulisi hyvä iltasadun lukija semmoinen, että niin. Puhuisit vaan ja me saatais nukkua. Hei, mutta mennään eteenpäin. Hei, mennään eteenpäin. Keisari! Meillä olisi tämä viikko loppuhuipennusta vaille valmis. Ja kaikki hyvä päättyy aikanaan. Oli huikea vieras. Killa FC matseja kyllä lähdetään tsiikailemaan sitten. On, ja on tuo älytön tuo hype, mitä pojat on saanut aikaa tuohon. On. Mutta mitä kovin nimi he. Mutta mieti toikin, jos toi menee oikeasti siihen, että kaverit pelaa Veikkausliigassa joskus tai tuo joukkue, niin onhan se kova. On se kova. Sairas tarina. Joo, on. Mutta makea. Mä dikkaan tarinoista ja tuossa on yksi semmoinen Niin. Nähdäänkö äijää joskus Killan kentällä? Joo, mä itse tehtiin tossa, kun lähtiin, niin me tehtiin vähän diiliä, että musta tulee Wonderboy. Eikö mä oon vesipoika? Oot. Nuori, tosi vikkelä, nopea liikkeestä, niin mä oon hyvä vesipoika. Kyllä, aina siellä vesiletkukaan täyttelee, jos näin, se kentällä on. Näin, paloletkulla sinne vettä, niin ampua. Hei, käykäähän kuuntelijat ja katsojat niin, ottamassa Jengi viihtyy podcast haltuun. Siellä on Texas Peten tuotepalkinto joka viikko tarjolla. Joka viikko. Arvotaan yksi tuotepalkinto, tuommoinen kiva kolmikko. Toi on hyvä. Hei, aina ennenkin meillä on mertsiä myynnissä. store.larvinen.com. Tuleeko talveksi mitään tässä uutuuksia? Onko meillä mitään ollut mieleen? No on itse asiassa Kikka ollut nyt valitsemassa vähän uutta mallistoa. Okei. Okay. Onko se hyvä vai huono? Käy katsomaan. Se on hyvin huono. Se tuli vähän semmoisen naisläheistäkin. Tyttöystäville voi ostaa. Se on kiva. Se on kiva. Mitä tosi kiva. Pölyhuiskaaja. Niin. Imuri. Hei, kiitoksia tästä viikosta ja palataan ensi viikolla uusin aiheen. Tehdään näin. Kiitos. Hei hei. Moi. Pus.